Onks tää nyt oikee vai mitä? Skyteam Monkey punainen, 15-vuotias, mut kattoo ku uus. Löytyi nettimotosta Rautalammilta ja hinta on vaan 1800 €. Tää on se juttu, missä omistaja on talvella ruiskumaalannut koko pyörän ja vaihtanut melkein kaiken, mitä piti vaihtaa. Uudet vanteet, uudet renkaat, uudet ketjut, uusi takajarru, uudet kaasukahvat. Tekniikka on Lifan 125 Carbon, tehoputki, USD-keula ja 4 swingiä. Tää näyttää siltä, että joku on oikeesti rakastanut tätä pyörää. Mut nyt tuli mielessä pari juttua. Takavaloa ei oo, mut johdot on valmiina. Etujarrua ei oo, mut omistaja sanoo, että takajarru pelaa mainiosti ilmankin. Penkki on vähän kova, mut se on pieni hinta tästä kokonaisuudesta. Tää on se pitbike, missä näkee, että rahaa on laitettu oikeisiin juttuihin. Jos etsit ensimmäistä pyörää tai haluat jotain, missä on jo tehty työ, tää on oikea löytö. Lähettele kaverille, jos hän etsii, tai ota yhteyttä omistajaan WhatsAppissa. Ja jos sinulla on pyörä myytävänä, lähetä meille kuvia ja tehdään video sille ilmaiseksi kesäkuun loppuun asti.